Ganrobot Oyn toimilaitteen, venttiilin ja sensorien asetusohjelmalla voidaan tehdä seuraavat toiminnot. Actuator settings eli toimilaitteen asetuksilla voidaan asettaa toimilaitteen iskun pituus, sylinterin suuren ja pienen pinta-alan suhde ja sekä maksiminopeus. Venttiilin asetuksilla voidaan asettaa venttiilin vahvistukset, venttiilin maksimi- ja minimiavaumat. Voimasensorin kalibroinnilla voidaan asentaa voima-anturin vahvistus sekä offset. Samat asiat voidaan asettaa asema-antureille kuin voima-antureillekin. Sylinterin ohjauksessa on useita eri tiloja. Ensimmäinen tila on low force settings, joka tarkoittaa voima-asetuksia silloin, kun toimilaitteeseen ei kohdistu suuria voimia, tyypillisesti alle 500 newtonin voimat. Ja täällä voidaan asettaa vahvistukset ja toiminnot, joilla lähdetään korjaamaan toimilaitteen asentoa, jos voima kasvaa. Correct position at low force -asetuksilla voidaan asettaa vahvistukset, joilla pyritään takaisin pienen voiman tilaan. Drive to force -asetuksilla asetetaan vahvistukset, jotka toteutetaan voimaohjauksessa. Vakionopeudella asetuksella laitetaan vakionopeuden asetukset paikoilleen, ja kun halutaan pitää toimilaite paikoillaan riippumatta ulkoisesta voimasta, niin tällä asetuksella voidaan asettaa ne paikoille. Taulukosta nähdään aina kyseiseen toimintaan liittyvät asetukset ja voidaan pistää huomiokenttään, jos tämä valinta poikkeaa esimerkiksi tyypillisistä valinnoista. Ja kun korjaukset on tehty, niin valitaan haluttu rivi ja painetaan painiketta Right Selected Values to PNC, jolloin arvot lähetetään kontrollerille. Tässä lyhykäisyydessään hydraulisen servojärjestelmän asetuksien asetus tällä ohjelmalla. Kiitos.